Kato, täällähän törmää tuttuihin. Pulpukoiden keskellä, vuoropatse. Kato, Emppu, moi. Joo, kato, ainoastaan todelliset kalamiehet tietää parhaat apajat. Onks toi semmonen suppilalta? Joo, kato, mä just aloitin tossa suppailun viikko sitten. On muuten hyvä tasapainolle. Voisit säkin kokeilla. Siis ei mun tarvitse. Ei mun tasapainossa ole mitään vikaa. No, kantsi kuule aloittaa treenaaminen hyvissä ajoin. Et säkään mikään nuori enää ole. Mutta Emppu, mehän ollaan viimeiset 10 vuotta opetettu elokuvakasvatusta lapsille ja nuorille. Niin? Miten se nyt tähän tasapainoon liittyy? No kato, kun mä oon miettinyt tän silleen, että seura tekee kaltaiseksi. Ja kun touhuaa lasten parissa, niin pysyy itekin vetriänä. No onhan se noinkin. Mut itse asiassa mä oonkin tässä vähän miettinyt, että mikä meidän elokuvakasvatussivuston nimi on? Täh? Niin. No kaikki kuvaa. Jep. Ja nytten tässä on vuosikymmeni on vierähtänyt ja koko tänä aikana me ollaan tehty näitä tutoriaaleja ainoastaan lapsille ja nuorille. No kenelle niitä sitten pitäisi tehdä? Mun mummollekko? No, jos meidän nimessäkin jo lukee, että kaikki kuvaa. Niin eikö sit olisi korkea aika tehdä jotain jo myös senioreille? Niin, eikä siinä kyllä me hirveän kauan, niin me ollaan kohta senioreita itsekin. No älä muuta sano. Vuodet se, kun mennä jolkottaa niin, ettei mitään poltti. Hei, hei, hei! Kato! No niin, arvon eläkeläiset. Seuraavaksi minä, Patse, opetan teille, miten tehdään oikeaoppinen savustusvideo. Ensiksikin on erittäin tärkeää, että te rajaatte tämän kuvan erittäin hyvin ja että te sijoitatte tämän teidän videokameranne sillä tavalla niin kuin sopivalle etäisyydelle tästä savustuspöntöstä. Patse, mitäs sä nyt? Emppu, sä keskeytit mut. Kato, mä olin just kuule kuvaamassa tätä videota. Niin, mutta eihän se haittaa, koska aina voi ottaa uudestaan. No mitä sä oot tekemässä? No kato, kun mulla ei oo tapana jäädä tuleen makaamaan, niin mä aloin heti tuumasta toimeen. Eli mä kuvaan tässä nytten sille meidän uudelle kohdeyleisölle ja kohderyhmälle tutoriaalia siitä, miten tehdään oikeaoppinen savustusvideo. No mut ethän sä nyt ymmärrä savustamisesta hölkäsen pölähtämään. Eihän sulla savustuspönttöäkään. No ei kai sillä nyt niin väliä. Pönttö mikä pönttö? No niin, ootkin pönttö. Patse, me ollaan puhuttu tästä. Ei voi tehdä tutoriaalia, jos ei ensin itse ole syvällisesti tutustunut siihen aiheeseen. No hei. Ja mikä toi on? Ethän sä nyt voi olettaa, että jollain eläkeläisillä on tuommoista ammattilaiskameraa. No ei nyt ehkä kaikilla. Eli fiksuinta nyt olisi, että me ihan vaan keskitytään semmoiseen kuvausvälineeseen, mikä eläkeläiseltä löytyy pääsääntöisesti noin niinku valmiina, eli kännykkään. No okei, okei. No mut hei! Kato, mikä vunkale! Pakko myöntää. Kalamies on eri mies. Noni, tämän tutoriaalin nimi on ylisukupolvinen luovuus. Lähdetään liikkeelle miettimällä vähän elokuvaa. No niin, kun ajatellaan elokuvaa, niin mitä tulee ensimmäisenä mieleen? Upea teos, jota yleisössä katselemme, elokuvateatterin suloisessa pimeydessä. Seuraamme nerokkaiden elokuvantekijöiden loihtimaa koskettavaa tarinaa. Joka opettaa meille jotain uutta, ihmisistä, maailmasta ja elämästä. Sivistää meitä ja johdattaa uusien oivallusten äärelle. Mutta mitä tulee siihen tarinaan, niin itse asiassa elokuvassa ei ole pohjimmiltaan kyse tarinasta, eikä tarinan kerronnasta. Vaan jostain ihan muusta. Oletteko te joskus kuulleet lauseen? Kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. No kukapa ei. Niinpä. Mutta meidän täytyy nyt kertoa teille totuus. Nimittäin. Teitä. On huijattu. Kuva ei nimittäin kerro yhtään mitään. Se näyttää. Otetaan vertailukohdaksi kirja. Kirjassa on sanoja paperilla. Välittääkseen ajatuksiaan lukijalle, kirjailija käyttää kirjaimia, sanoja, lauseita, virkkeitä. Kirjailija siis nimenomaan kertoo lukijalle asioita.
Joissain kirjoissa on toki mukana kuvia tai kuvitusta. Mutta silloin hyödynnetään ihan toista taiteen lajia. Kirjallisuus on ytimeltään juurikin sanallista ilmaisua ja kerrontaa. Mm. Eli kirja kertoo, mutta elokuvan kohdalla on just päinvastoin. Kuva. Oli se sitten elokuva, valokuva tai tällainen Jalmari Ruokokosken upea maalaus. Kuva ei kerro yhtään mitään. Se nimenomaan näyttää. Sori Emppu, mutta nyt on ihan pakko keskeyttää. Kato Kerttu, moikka! Moi! Ihana kun pääsit paikalle. Patse, tässä on mun täti Kerttu ja tässä on Kertun kaveri Salla. Patse, hauska tavata. Todellakin, mutta nyt te puhutte kyllä ihan höpöjä. Niin, kyllähän kirjoissa kaikenlaisia maailmoja kuvataan. Ihan niin kuin elokuvissakin kerrotaan tarinoita, niin kuin kirjoissakin. Niin, kyllähän leffoja siis yleisesti käytetään just tarinoiden kertomiseen. Ja kyllä elokuva tietty siihenkin taipuu. Mutta kun ajatellaan elokuvaa taidemuotona, niin tarinan kerronta ei ole elokuvalle ominaista. Tai edes luontaista. Nyt en kyllä ihan ymmärrä. Okei. Hei, Salla ja Kerttu, tulkaas käymään vähän täällä. Matkalla tänne museoon mä kuvasin tuolla kaupungin keskustassa ihmisvilinää. Kattokaapa nyt tätä videota ja kertokaa samalla, mitä kaikkea siinä tapahtuu just nyt. Rautatieasema. Ihminen juoksee. Auto kääntyy. Aika hiljaa kävellään. Raskaita kantamuksia, ei jaksa juosta. Kaksi herrasmiestä kävelee. Ratikka pysähtyi. Ratikka lähtee. Lähteekin, joo. Näin mennyt siihen, ne kävelee. Turisteja menee. Turisteja oli aasialaisia. Rattaiden kanssa tullaan matkalta. Onpa lapsia paljon. Joo, ja matkalaukkuja. Ja raitiovaunua taas. Melko vilkas liikenne. Okei, kiitos. Kun katsotaan elokuvaa, niin kyse on just tästä samasta. Eli Salla ja Kerttu. Tämä teidän katsoma videohan ei kertonut teille yhtään mitään. Se vaan ainoastaan näytti erilaisia asioita. Mm. Ja kun te sitten katsoitte sitä liikkuvaa kuvaa, niin te teitte siitä lennosta erilaisia havaintoja ja niiden pohjalta tulkintoja, eikö niin? Joo. Eli kun kuva näyttää, kuka kertoo? No, minä itse. Just näin. Kuva näyttää, minä kerron. No hemmetti. Aivan. Tässä mielessä elokuva ja kirja ovat siis toistensa vastakohtia. Kirja kertoo, mutta ei näytä mitään. Kaikki visuaalinen syntyy lukijan päässä. Elokuva taas näyttää, mutta ei kerro mitään. Kaikki kerronta syntyy katsojan päässä. Hei! Olisi kiva tietää vielä enempi tuosta elokuvasta ja ihan kuvaamisesta. Joo. Ja varmaan Paavokin tulisi mielellään mukaan kuuntelemaan. Onko tämä mahdollista opettaa meitä? No totta kai. Joo hei, mehän ollaankin just tekemässä tätä tutoriaalia senioreille, niin tämähän menisi ihan täydellisesti. No, sopisiko teille, että nähdään huomenna Sallalla? No nyt muuten oli todella mahtava idea. Mä lähden heti pakkaamaan. Moikka! Terve. Moikka, sä oot varmaan Paavo. Joo. Mä oon siis Emppu. Siis aivan ihana mökki teillä täällä. Eiks ookin? Tää on Sallan ylpeys. Kyllä. Mutta tosiaan niin eilen oli puhetta, että käydään näitä media- ja leffajuttuja yhdessä läpi. Mutta missähän se Patse nyt oikein viipyy? Otatteko te hetken, niin mä soitan sille nopeasti. Kaikessa rauhassa, meillä ei ole kiire. Niin, no eläkkeellä varmaan ei muuta olekaan kuin aikaa. Se ei kyllä pidä paikkaansa. No just.
Kun eläkkeelle jäin, niin kyllä tässä kaiken maailman kissanristiäisiä on ollut koko ajan. Niinpä. Hyvä, kun ehtii välillä edes alas istua. No se on hyvä, että riittää mielekästä hommaa. Moikka, Eppu. Aikamoisen keli muuten lykkäs. Täällä on 30 astetta pakkasta. Missä täällä te muuten ootte? Täh? Siis missä sä oot? No täällä Sallalla. Siis tarkoitat sä Salla tuntureita? No totta kai tarkoitin. Tarkoititteks te? Me ollaan täällä Sallan siirtolapuutarhamökillä. No joo. Mä tuun kohta sinne. No niin, moikka. Ai, terve Paavo. Mä oon Patse. Muistiko suksi? Loppumatkasta vähän heikommin. Mut hei. Nyt kun te joudutte vähän aikaa odottamaan, niin mennään heti asiaan. Yes, eli elokuva. Mites Kerttu, Salla ja Paavo, ootteko te aikaisemmin tehneet mitään elokuvia? Ai tehneet? No eihän mennyt mitään elokuvia. Hei, miettikäpä tällainen tilanne. On rauhallinen kesäpäivä. Kerttu seisoo läheisellä asemalaiturilla ja odottaa metrojunaa saapuvaksi. Hän päättää kuvata videon sen saapumisesta laiturille. Kerttu ottaa kännykän esiin. Ja kun juna on sopivassa kohdassa, Kerttu painaa kerran REC-nappia ja kuvaus alkaa. Kerttu katselee, kuinka juna pysähtyy ja ihmisiä astuu sisään. Vähän ajan päästä Kerttu painaa stop-nappia, eli lopettaa kuvaamisen. Ja tadaa! Näin Kerttu on kuvannut elokuvan. Ei kai toi nyt mikään elokuva voi olla. Niin, toihan on semmonen tavallinen videonpätkä vaan. No miettikääpä tätä. 1800-luvun lopulla ranskalaiset Lumièren veljekset keksi kinematografin, suomeksi liikkeen kirjoittimen, joka oli varhainen elokuvakamera. Ja ne asetti sen asemalaiturille ja kuvas tämän leffan, joka on yksi kaikkien aikojen ensimmäisiä elokuvia nimeltään Juna saapuu asemalle. Ja tässä meillä on tää Kertun leffa. Kysymys kuuluu, miten nämä eroaa toisistaan? No ei kyllä mitenkään. Ei niin. Joten, jos tää Juna saapuu asemalle on definitiivisesti elokuva, niin on myös tää Kertun leffa. Ja tää taas tarkoittaa sitä, että aina kun teillä on kännykkä taskussa, te kaikki ootte potentiaalisia elokuvan tekijöitä. Okei, koska joku tämmönen älylaite löytyy nykyään lähes jokaiselta, se on mullistanut maailmaa aika tavalla. Niinpä. Elokuvaa ei enää pelkästään katsota tällä lailla elokuvateatterissa. Eikä edes tietyllä kellonlyömällä omasta televisiosta. Vaan elokuvaa, liikkuvaa kuvaa, voi katsoa ja myös itse kuvata kuka tahansa. Missä tahansa. Milloin tahansa. Voidaan perustellusti sanoa, että koko yhteiskunta on audiovisualisoitunut. Liikkuva kuva monissa eri muodoissaan on levittäytynyt joka puolelle meidän ympärille. Ja jollain tavalla sitä hyödynnetään nykyään melkein kaikessa inhimillisessä toiminnassa. Aina tutkimuksesta dokumentointiin ja valvontakameroista mainoksiin ja ylipäätänsä kommunikointiin ihmisten välillä. Siksi onkin kriittistä, että me kaikki ymmärrettäisiin vähän paremmin sitä, miten tämä väline, elokuva, oikein toimii. Okei. No jos me nyt haluttaisiin jotain kuvata, niin mitä meidän pitäisi ottaa huomioon? No siis kuvaaminenhan on nykyään helppoa kuin heinänteko. Ei muuta kuin kännykäteen, kamerasovellus auki ja ei kun menoksi. Joo, mutta vuosien varrella on kuitenkin havaittu tiettyjä sääntöjä ja lainalaisuuksia, jotka voi auttaa esimerkiksi siinä, että miten sitä kuvaa siinä kännykän ruudulla kannattaa rajata tai sommitella. Ja nämä samat säännöt pätee niin valokuvaukseen kuin videokuvaukseenkin. No, näin on, mutta on kuitenkin hyvä pitää mielessä, että sitten kun ne säännöt on oppinut, niin sitten niitä voi myös rikkoa. Aika anarkistista.
No vähän pitää olla. No mut on niissä säännöissä jotain ideaakin. Totta. Esimerkiksi. Kuvakoko tarkoittaa sitä, että millainen otos otetaan suhteessa ihmiseen. Näitä eri kuvakokoja on muun muassa yleiskuva, kokokuva, puolikuva, lähikuva ja erikoislähikuva. Tietysti myös näiden eri välimuotoja voi käyttää, kuten esimerkiksi puolilähikuvaa, joka on puolikuvan ja lähikuvan välimuoto. Mut Patse, miksi sä pidät tuollain pystysuunnassa kameraa, kun sä kuvat? Täh? No eikö kännykkää tälleillä pidetä? No, muussa käytössä joo, mutta nythän sä, kun sä kuvaat sille. Mietipä, onko sun silmät päässä päällekkäin vai vierekkäin? No vierekkäin tietysti. No siinä tapauksessa luonnollisempaa olisi ottaa vaakakuvia, koska se vastaa vähän paremmin sitä, mitä sä muutenkin maailmaa katselet. Aivan! Ihmisen katseen puolelle kannattaa jättää tyhjää tilaa. Siitä tulee luonnollinen fiilis. Jos taas tilaa ei jätetä, tulee äkkiä nurkkaan ahdistettu olo. Kohdetta voi myös kuvata alakulmasta, eli alhaalta ylöspäin. Tällä tavalla kuvattuna ihminen näyttää herkästi mahtipontiselta tai ainakin vähän uhkaavalta. Tai sitten voi kuvata toisinpäin, eli yläkulmasta, ylhäältä alaspäin, jolloin hän näyttää vaatimattomammalta ja vähäpätöiseltä. Kun jotain kohdetta lähdetään kuvaamaan, niin monelle tulee ensimmäisenä mieleen sijoittaa se siihen kuvan keskelle, jotta se näkyisi mahdollisimman hyvin. Joskus keskiraja suo tietty toimia. Ja esimerkiksi elokuvaohjaaja Wes Anderson käyttää sitä käytännössä koko ajan, mutta usein kuvan saadaan enemmän syvyyttä ja jännitettä hieman erilaisella rajauksella. Kultainen leikkaus on yksi sommittelun ja estetiikan perussäännöistä, ja se keksittiin jo antiikin Kreikassa. Tämä leikkauskohta saadaan, kun kuva jaetaan kahteen osaan niin, että lyhyemmän osan suhde pidempään osaan on sama kuin pidemmän osan suhde koko kuvan vaakaleveyteen. Ja kun tähän kultaiseen leikkaukseen sitten sijoittaa kuvan pääasiallisen kohteen, niin siitä tulee yleensä esteettisesti miellyttävä. Okei. No, Emppu taisi mennä käymään vessassa, niin katsotaan me sillä aikaa tätä kaavaa, millä kultaisen leikkauksen tarkka kohta voidaan määritellä. Jos koko kuva-alan leveys on 1 ja pidemmän jako-osan x, niin lyhyempi jako-osa on 1 miinus x. Ja kun me ratkaistaan tämä toisen asteen yhtälö, niin me päädytään irrationaalilukuun 1,6180. Siis pitäisikö meidän niinku kuvaustilanteessa lähteä laskemaan noita suhteita? Matikka ei ole kyllä koskaan ollut mun juttu. Ehkä tämä kuvaaminen ei sit kuitenkaan ole meitä varten. Niinpä, kiitos kuitenkin. Ei tää on niin monimutkaista! Mitä? Mitä tapahtuu? No, ehkä tää kultaisen leikkauksen kaava nyt sit vaan oli sit heille jotenkin niinku liikaa. Ei, mitä sä? Patse! No itehän sä halusit puhua säännöistä! Tätä tää nyt sitten on. Pahoittelut. Tosiaan tässä kävi pieni väärinkäsitys, että teidän ei tosiaan tarvi laskea yhtään mitään. Jos otatte vielä kännykät esille ja sieltä sen kamerasovelluksen auki, niin niissä on kaikissa valmiina semmoinen vähän niin kuin yksinkertaistettu versio tuosta kultaisesta leikkauksesta. Katsotaanpas. Ja sieltä, kun on kamera auki, niin avatkaa asetukset ja siihen pääsee just täppäämällä sitä rattaan näköistä symbolia. Ja sieltä sitten asetuksista etitte semmoisen kuin ristikko tai ruudukko. No sulla on toi kameraruudukko. Ja laitatte sen päälle ja sitten takas kuvausmoodiin. Näin. Toi on vaan semmoinen kuvaamiseen tarkoitettu apuruudukko, joka ei näy lopullisissa kuvissa. Tässä ruudukossa kuva-ala on jaettu sekä vaaka- että pystysuunnassa 3 osaan. Ja näiden viivojen leikkauspisteet on nyt hyviä paikkoja kuvauskohteille. Hymyä. Kansi tietty katsoa kuvaa myös kokonaisuutena, eli mitä kaikkea kuvan taustalla näkyy. Ja huomioida se rajauksessa. Sitten rintamasuunta vasemmalle. Pitää myös muistaa, että rajatessaan kuvan, kuvaaja tekee aina ratkaisun, jossa hän päättää paitsi sen,
mitä kuvassa näkyy, myös sen, mitä siitä jätetään pois. Tulipa näistä hyviä kuvia. Niin tuli. Olipa helppoa. Yes. Okei. No nyt me sitten tiedetään vähän enemmän tästä kuvaamisesta. Hyvä. Ja eli niin kuin mä aiemmin sanoinkin, niin nyt kun te tiedätte säännöt, niin te voitte unohtaa ne ja lähteä tekemään ihan mitä te lystätte. Niin, mut hei. Aika usein kun mä kuvaan, niin ne kuvia tulee räpsittyä sieltä täältä. Eikä siinä kuvaamisessa ole minkäänlaista kummempaa ideaa. Niinpä, mitenköhän siihen saisi vähän enemmän pointtia? No mut hei, mehän voitaisiin esitellä teille sellainen menetelmä, ihan suomalainen innovaatio, joka tuo uutta inspiraatiota mihin tahansa kuvaamiseen. Okei, no mikä se sellainen sitten on? Oletteko te koskaan kuulleet kamerakynästä? No ei me nyt kyllä elää mitään uutta laitetta. Kamerakynä ei olekaan mikään laite. Mut siitä lisää tutoriaalin toisessa osassa. Nyt ei muuta kuin hilirimpsis!